On the banks of Deer Creek, there's the place for me. Waters leading past ye, ye're as clear as it can be. See ye're shader in it, and the shader o' the sky, and the shader o' the bussars, as he goes a-lazin' by. Shader o' the peas and beans, and shader o' the trees. And the burt night sight the shader o' the sunshine and the breeze. Well, I never seen an oceaner, I never seen a sea. On the banks o' Deer Creek, grand enough for me. Se oli James Whitcomb Rileyä. Tämä kyseinen runoilija on henkilö, jonka mukaan on nimetty eräs Delphin kaupungin Riley Park. Tämä yllätti hieman itseäni, sillä olen aina pitänyt Rileyta etunimenä. Tosin en minä tiedä oikein ketään, jolla olisi Riley etunimikään, paitsi Riley Reed. Mutta nyt minä sitten tein niin, että tutustuin amerikkalaiseen poesiaan, and I read Rileyä. Mutta tällä on syvempiäkin ulottuvuuksia, sillä kun James Whitcomb Riley runoili purosesta nimeltä Deer Creek, niin tämä kyseinen Deer Creek on myöskin hyvin näkyvällä osalla erästä kaksoismurhaa, jota olen kanavallani käsitellyt varsin moneen otteeseen. So, on the banks of Deer Creek olemme edelleen, joskin hieman erinäköisellä asenteella. Kyseisen kaksoismurhan kohdalla on usein puhuttu sillasta Monon High Bridge, mutta lähestulkoon yhtä merkittävällä osalla on ollut myös tämä paljon puhuttu Deer Creek monellakin tavalla. Itse asiassa on jossain määrin kuvaavaa, että tämmöinen julkinen, puolijulkinen tieto osaa kertoa, että tyttöjen ruumit löydettiin seuraavana päivänä ja löytäjä oli katsonut nimenomaan kiikareilla sieltä sillalta ja näin hän oli ensin huomannut joitain peuroja ja hänen huomionsa oli kiinnittänyt niiden peurojen suuntaan ja sitten hänen oli nähnyt jotain muutakin kuin ne peurat. Ja tämä Deer Creek on tärkeä myös siinä mielessä, että True Crime Design teki pienen videon, jossa hän itse asiassa argumentoi, että itse asiassa tässä on tapahtunut jotain yllättävää. Nimittäin tällä joella olisi isompikin merkitys kyseisen rikoksen kohdalla. Sitä voisi jopa sanoa, että eräs tämän Delphin kaksoismurhan piilo-oletuksista on se, että nämä ruumit on löydetty maalta, ja tämä näkemys toistuu laajasti. Eli voidaan esimerkiksi muistaa, että tämä niin sanottu tietovuotaja kertoi, että näiden tyttöjen ruumit olisi peitetty oksilla ja lehdillä, ja monet muut ovat luonnollisesti epäilleet tätä tietovuotoa. Itsekin olen sanonut, että se on tietovuoto muuten, paitsi että siinä ei ole tietoa eikä se ole vuoto. Siinä on lähinnä vaan koostettu niitä sen hetken suosikkiteorioita ja niitä sitten mallinnettu tämmöiseen tekstiviestimuotoon. Ja sitten ajateltu, että tässä nyt on tämmöinen uusi todiste tähän liittyen. Mutta nekin, jotka on osannut kyseenalaistaa tämän kyseisen liikkerin vuodot, niin eivät välttämättä ole osanneet kyseenalaistaa sitä, että tämä murha olisikin tapahtunut niin, että nämä ruumit ovat muualla kuin maalla. Ja tässä mielessä ruumiitten löytäjät eivät ole ainoita, jotka saattavat kenties tarvita erinäköisiä oljenkorsia tai vahvempia työkaluja, kuten köysiä. True Crime Designissa tehtiin aika fiksusti se, minkä lähes jokainen on tehnyt. Eli hän on ottanut Ron Loganin kotietsintäluvasta niitä tietoja, joita siihen on laitettu, jotta se kotietsintälupa olisi saatu läpi. Ja tässä yhteydessä mainitaan tyttöjen ja ruumiitten löytöpaikkojen koordinaatit. Ja kun ne lyödään koordinaattiin ja karttaan,
niin hupsista heijakkaa sitä saadaankin lokaatio. Ja kun tämä lokaatio laitetaan kartalle, niin sitten se vastaa myöskin siinä Ron Loganin etsintäkuulutuksessa / kotietsintäluvassa olleeseen materiaaliin, jossa ilmoitetaan, että kuinka kaukana näiden tyttöjen ruumiit olivat Ron Loganin kotoa. Tämä luonnollisesti ei ole mikään ihme. Näen, että True Crime Design vähän näkee, että tässä on tämmöinen tuplavarmistus, että kun tuossa pisteessä se etäisyys sinne Ron Loganin kotiin on oikea, niin sitten tämä tieto on erityisen tarkka. Minä näen, että se tieto siitä etäisyydestä sinne Ron Loganin kotiin on todennäköisesti saatu siitä koordinaatista, joten näen, että tämä on saman asian kertomista toisella hieman erilaisella tavalla, ja siinä se lokaatio itsessään on tärkeämpi. Eli kun kerrotaan se piste, mistä ruumiit on löydetty, niin sehän on kaunista. Toinen asia on tietysti se, että en oikein luota siihen tarkkuuteen, eli tämä on tosi mielenkiintoinen asia, koska kun me otetaan se ruumiitten löytöpaikka ja lyödään karttaan, niin se ruumiitten löytöpaikka on sellaisella matalikolla, joka sitten on täynnä vettä tulva-aikoina. Ja True Crime Design todella nokkelasti demonstroi, että Delfin ruumiitten löytämispäivänä niin siellä oli Deer Creek tulvillaan, eli siinä oli harvinaisen paljon vettä. Syynä oli se, että siinä 8. päivä helmikuuta oli ollut kovia lumisateita, ja sitten tämä oli harvinaisen lämmin päivä, tämä ystävänpäivää edeltävä päivä, ja siellä oli hirveän paljon sulamisvesiä, ja näin ollen se paikka, mihin se kartta näyttää, on semmoisella alueella, joka on veden alla tulva-aikoina, kun taas sitten kuivilla kesäaikana. Mutta se valitettava juttu on vaan se, että siinä kohdassa ne rinteet ovat tosi jyrkkiä ja se tarkkuus ei voi olla 1 metrin tarkkuudella. Elikkä sanotaan näin, että 1 metri, 2 metriä sinne suuntaan, tonne suuntaan, niin se yhtäkkiä onkin maan päällä. Eli siinä on aika jyrkät ne reunustat. Ja tässä mielessä se ruumiiden löytöpaikka hyvinkin saattaa olla kuivalla maalla. Ja itse näen, että tässä Ron Loganin kotietsintäluvassa on semmoisia seikkoja, jotka jopa suorastaan puhuvat tätä teoriaa vastaan siinä mielessä, että siinä kerrotaan esimerkiksi sen tekijän täytyy olla vereentynyt ja sitten siinä kerrotaan kaikesta asettelusta ja kaikesta muusta. Eli tässä saadaan aika voimakkaasti semmoinen sävy, että se poliisin etsintäalue, mikä siinä oli rajattu, minkä perusteella monet on arvioinut sitten, että missä ne ruumiit on löytynyt. Tästähän ei virallista tietoa ole aikaisemmin ollut, eli tuo Ron Loganin kotietsintälupa on ainut tämmöinen julkinen dokumentti, jossa on kerrottu, että mistä ne on löydetty ne ruumiit. Ja sitä on aikaisemmin osattu arvioida sen takia, että poliisi rajasi niillä teipeillä sen rikospaikan. Eli crime scene do not enter, ja siitä on sitten päätelty, että hyvin pienelle alueellehan se rajautuu tälläkin. Mutta sitten tässä tavallaan päästään just siihen, että siitä teipistä aika iso osa oli niin sanotusti maan päällä, joten kaikki on tietysti aina ajatellut, että se on ihan järkevää pitää maan päällä. Ja niinpähän minäkin ajattelen, että se todennäköisesti on nimenomaan niin, että se tekijä, jos se on vereentynyt, niin se on tehnyt pahuutensa nimenomaan maan päällä eikä joessa, joka huuhtoo tunnetusti verta hyvinkin tehokkaasti ja näin edespäin. Eli mulla on aika voimakas ajatus siitä, että jos niitä ruumiita on esimerkiksi aseteltu tai niissä on jotain muuta tällaista, mitä siinä on niin kuin pakko jotain olla, koska on erikseen mainittu, että siinä on joku tämmöinen erityinen sormenjälki, joka siis on tekotavasta riippumaton, että siinä on joku tämmöinen rituaalinen, jopa uskonnollinen piirre tässä rikoksessa. Niin siitä voisi sitten ajatella, että niitä ruumiita on joko siirrelty tai jotain tämmöistä, ja se vaatisi tietysti sitä maalla olemista. Lisäksi kun se Deer Creek on tulvinut, niin silloinhan se helposti kuljettaisi se virta, ne ruumiit alavirtaan, ja se tarkoittaa sitä, että niitä ruumiita on viety sinne ylärvirran puolelle mahdollisesti kauaskin, ja sitten kysymys on siitä, että onko toi ruumiin löytöpaikka ollenkaan mikään varsinainen esimerkiksi murhan tekopaikka. Ja poliisi on niin vahvasti sitoutunut kuitenkin nimenomaan tuohon sen alueen tutkintaan, että voidaan uskoa, että siinä on jotain muutakin kuin rantaan ajalehtineet ruumiit takana.
Ja näin minä ajattelin, että eipä ole ihan täydellisen hyvä tämä teoria kyllä, että puutteita on. Sitten minä lopetin analyysini ja katsoin yhden pienen videon True Crime Cheesestä. Ja arvatkaapas, mitä tässä kyseisessä videossa sanottiin suunnilleen ensimmäisinä ääneen lausuttuina sanoina. Ja tämä tekee itse asiassa aika hyväksi tämän niin sanotun vesiteorian siinä mielessä, että jos me mietitään, mikä siinä tapauksessa on monia hämmentänyt, niin on se, että ne ruumiit löydettiin niin pitkän etsimisen jälkeen vasta. Ja samanaikaisesti sanotaan näin, että jos sä etiskelet siellä maastossa, niin se joen penkka voi olla se kaikista vaikein paikka löytää, mutta sitten jos katsoo sieltä sillalta yläviistosta, niin se joen penkka saattaa nimenomaan olla se, minkä näkee. Eli siinä mielessä se, mistä sen ruumiitten kerrotaan nähdyksi, on osana tämmöistä isompaa kokonaisuutta, joka tavallaan on järkeenkäyvä. Ja samalla tavalla, jos me mietitään sitä, että minkä ihmeen takia ne ruumiitten löytäjät kaipas sitä köyttä, niin onhan se nyt huomattavasti järkevämpää, että sä tarvitset köyttä vaikka ruumiitten nostamiseen, jos ne on vedessä, kuin jos ne on maalla. Minkä takia tarvitaan köyttä eikä ruumispussia. Ja tämmöiset näkökulmat luo semmoista tiettyä uskottavuutta tälle vedestä löytymiselle. Ja siinä mielessä mä näkisin, että tässä on tiettyä uskottavuutta, jota ei voi niin vaan ohittaa, jolloin kysymys tulee siitä, että onko esimerkiksi nämä uhrit jotenkin kiinnitetty surmaamisen jälkeen sinne joen penkalle tai tehty jotain muuta hyvin omituista. Nämä on semmoisia kysymyksiä, joihin minä haluaisin saada vastauksia. Erteikka romp some Sunday say way up to Johnson's hole and find where he's had fire and his fishing pole. Have your dog leg with ye and your pipe and cut and dry, packed full of cornbread and slugger too or I. Soak your head in sunshine and waller in the shed, like the good book tells us, where there's none to make afraid. Well, I never seen the ocean, ne'er I never seen the sea, on the backs of their creek, grand enough fair me.